Sä oot varmaan Milena. Joo. Mä oon Sini. Moi. Tullaan peremmälle. Oot sä syönyt? Joo, kiitos. No, maistuisiko vaikka viini? Et sä juo? En mä voi. Mulla on yhdet lääkkeet. Okei. Sä tulit siis Venäjältä asti työhaastatteluun. Joo, ja jos mä pääsisinkin tänne töihin, niin olisi kiva saada myös ystäviä. Niinpä. Mitä? Nukutaanko me samassa sängyssä? Näet sä täällä muita nukkumapaikkoja? No, en mut. Hei. Tulisit mun vielä. Helvettiin sä teet? Anteeksi. Oli vitsi. Mä oon Iines. Okei. Ootteks te? Me ollaan kavereita. Antakaa mun kamat! Mä en pääse Venäjälle ilman passia! Onks tää kamera? Joo. Sori, mut mä en voi antaa sun kamoja. Ja sitä paitsi, ei sulla ollut edes passia mukana. Sä näytät jotenkin tutulta. Ollaanko me nähty ennen? Mä en oo koskaan tavannut sua aikaisemmin. Äiti, kaikki menee hyvin. Mun kaikki kaveritkin on sohvasurfannut ja selvinnyt siitä hengissä.